budar de vlar, de caleudará, de saidicar, muri familia, valem gajal, tuncone comensa, takapira, bahtale romensa. Vuoro teille. Nyt on mies sitten läpi. Mä oon Katja ja mä asun täällä Turussa ja mä käyn musiikkikouluun, mikä on järjestetty romaneille ja mä oon uskovainen ja ihan tavallinen mustalaisnainen. Milloin sä päätit, että susta tulee ihan tavallinen mustalaisnainen? No se on ollut jollain lailla niin aina ihan itsestään selvää. Ja siihen on niin kasvanut sille ihan luonnostaan. Tietty, mullakin niin sanotaan, kun koulua kävin, varsinkin alaluokilla, niin mulla oli paljon suomalaisia ystäviä ja itsekin halusi olla vähän muodin mukainen ja silleen. Mutta sitten kuitenkin, kun taas kasvoi, niin mulle tuli hirmu hinku ennen kuin mä täytin 16, että hameet pitää saada. Ja mä sitten jopa laskin päiviä, sitten aloin juhannuksesta laskea, kun oli määrätty, että jouluna saan laittaa, niin mä tein päiväkirjan siitä, että monta päivää oli jäljellä joulu, että se oli niin innokas asia. Tietty niin kuin naismalli ei ollut mulle niin kuin sovelias. Ja mä en oikeastaan tiennyt, mitä mä halusin, mutta mä halusin jotain muuta. Mulla oli joku sellainen niin kuin aika ihmeellinen joku mielikuva jostain, että mä voin toteuttaa asioita. Mutta mä olin lapsi ja mä osannut silleen niin kuin kohdistaa, että mikä se on. Tuli vaan semmoinen tunne, että mun pitää lähteä johonkin, mutta mä en tiedä mihin ja miten. Ja sitten mä läksin, otin polkupyörän ja läksin. Joo, tuun hakee. Moi! Miten sua katsottiin koulussa Ruotsissa, kun olit pieni? Kyllä alussa tietenkin katsottiin, mutta se justi auttoi niin asia, että siellä oli muitakin siirtolaisia. Oli ruotsalaislapsia ja niin monesta eri maasta, että me ei niin samalla lailla erotettu sieltä joukosta, että kun oli muitakin samanvärisiä. Niinkö. Ja mä oon yrittänyt itsekin sitten, että antaa aina niin sen vaikutelmaa, että kysyä voi niin sille, että voi tulla ihan reilusti juttelemaan ja pyrkinyt itsekin saamaan sitten niin suomalaisia kavereita ja ruotsalaisia kavereita. Miten sun päivä meni? Hyvin. Meillä oikeastaan harjoiteltiin niitä joululauluja tänään, mitä ne huomenna sitten laulaa siellä puurojuhlasta ja siellä. No niin, tää sun laitasi tähän. Koske sulle no niin, no istu sä. Lullalla, koske sulle meidän pojan pullalla. Ja outo ajatella sua opiskelemassa koulun penkillä. Ai. No onko aina tottunut siihen, että sulla on vaan koti ja kotihomma? No, mulla oikeastaan se sai, kun mä olin viime kesänä siellä kesäkoulussa.
Niin se laittoi mulle uudestaan kiinnostuksen. Tämähän olikin näin kiva tämä istuminen. Mähän haaveilen, että musta tuli semmoinen musiikkipedagogi. Ei mä saada sitä enää. Istutaan nyt vaikka. Tammi se tyttö tuli ja huusi Tammille, että älä Tommi huutele hevosille. On 3 tämmöistä paikkaa, missä Suomen romanit ja valtaväestö tapaa. Ne olisi uskontomusiikkia ja raviratat. Pitääkö tämä sun mielestä paikkansa? Kyllä joo, kyllä se pitää paikkaansa. Ja ne on ne paikat on ollut niin kuin aina. Et nykyisinhän se on varmaan vähän laajentunut, että näkee muuallakin, mutta kyllä ne on ne pääpiirteet. Eikö sä nyt aloittamaan? Joo. Eikö aloita säksi? Aika on. Hyvä. Niin. Kato, kun ei naiset silloin hevosta. Niin kuin ihan pienestä asti, niin meillä on ollut hevosia. Annetaan tälle pikkuvarsan tänne. Kaukaa tämä. Näin ja annat siitä. Anna kädestä vaan tästä. Jouluaattona niin hevonen sai tulla tupaan syömään joulupullaa. Ja sitten mä uskoin näin, että kun mä annan sille pullaa, niin se sitten puhuu mulle joulua yönä tallissa. Ja mä oon aika iso tyttö asti, niin istuin jouluyöt tallissa. Mutta niin ei ne sitten koskaan kuitenkaan puhunut ne hevoset mulle. Nyt mä en enää oikein usko siihen. Sitten sanotaan hevosmieheksi. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ymmärtää jotain siitä alasta ja on pelannut niiden kanssa vähän. Entäs sun lapset? Kasvataanko ne saman kulttuurin? Kyllä mä kasvan. Ei johista päästetä irti. Kyllä ne ymmärtää tämän homman, että mitä mustalaisuus on ja sitä, että meillä on hevoset ollut vuosisatojen kautta aina, että ne on ollut meille kulttuuriin kuuluvaa. Eikö sä pitää leikkiä? Tuu, mä oon sun Tuu mun kaveri. Näytä, että sä oot mies. Tänne näin. Tänne seisomaan. Tähän. Tästä näin kiinni. Tästä kiinni. Tästä näin kiinni. Siitä niin. Pikkasen lämmötä. Voiko rohkeampi kuin minä? Aivan. Förut, inte numera så mycket, men förut hände det att alla började tala om hästar och dans och barn och fin sångröst. Så jag orkar inte med det alls mer. Jag tycker att man ska kunna ta oss likjämna. Vi har också fått lite utbildning. Våra yngre än jag har fått mera utbildning. Men vi är med i samhället och aktivt funderar på sociala och samhälls olika saker. Niin mä oon oikeasti opetushallituksessa töissä, että mä oon nyt ikään kuin vapaaehtoisena tässä, että mä en saanut sovittua että mä olisin tästä palkkiota saanut, mutta ei se haittaa. Tää on sitä työtä, mitä mä oon tehnyt monet kerrat aikaisemmin. Näin tää uusi vuo vaihtuu ja ilman kyyneleitä. Mitä muut romanit ovat mieltä, kun sä oot kulttuurisihteeri, etkä käytä hametta? No, lähes kaikki tietää sen, että mä oon elänyt kasvattiperheessä, eli silloin ei multa oikeastaan voida sitä vaatiikaan, että olisin laittanut romanihameen päälle. Se olisi aika kummallista, jos mä olisin niin tehnyt. Helge Valama, arbetsministeriet. Du måste bland annat byta efternamn för att få ett jobb. Hur tar de finlandssvenska romerna eller romerna i Finland överhuvudtaget emot människor som gör så här?
I min åldersgrupp hamnar många göra det. Det finns hemskt mycket. Det var ett sätt att få jobb åt sig. Men det är mycket viktigt sak att många rom tycker att jag inte är rom alls helt enkelt. Det måste man komma ihåg att det finns olika sätt att tänka vem som är rom och vem som inte är rom. Varför tycker de att du inte är rom? Det kan vara för jag är hemskt sådär, jag agerar inte så hemskt romaktigt alltid kanske. På grund av att jag så hemskt mycket har att göra med majoritetsbefolkningen. Täytyyhän niille antaa oma vapaus ja oma elämä, koska ne on noin vanha, niin kuin tohonkin ikään päässeet niin kuin valtaväestön kanssa, niin se olisi turha niitä. Nyt sanoo, että ei kun tänne ja nyt nämä hameet päälle ja nyt niin ne tavat. Ei tulisi mitään. Ei mitään. Siinä tulisi just se tilanne, mitä tuolla näkee. Niin, se on revitty ihminen, rikkirevitty ihminen, semmoinen ihminen. Niin, ei enää tiedä, että kumpaa mä nyt oikein oon ja näin onko oikeastaan yhtään mitään. Pääasiat tietää sukujuuret. Ja tietää, että on mustalainen, niin kuin Janettikin esimerkiksi, niin eikä kiellä sitä, että on mustalainen. Että kehtaa tunnustaa, että olen mustalainen. Se on tärkeää. Ei ne tavat ole sillä viisi. Janelta ei varmaan Janetilta vaita niitä tapoja, niitä kaikkia semmoisia. Se pääasiat tietää ja se riittää. Olkoon nyt mies takana. Tervetuloa vaan. Tuu istumaan vaan tänne. Herran, tää tyttö tekee semmoista tutkimustyötä, ymmärrät siellä? Ei kun mikään se on semmoinen niin kuin mustalaistavoista. Kulttuurisihteerinä tuolla. Kulttuurisihteerinä. Tuolla. Ai. Opetushallituksessa. Tunnutko tänne? Niin. Uskot siellä? Laita hänestä oikein huono kuva sitten. Kun hän on noin tommonen ilkiä. Oletko käynyt siellä äitis luona? Kävin tuossa joulun jälkeen. Miten seidän terveys oli? No, huono. Ei hyvä ollut. Eihän se hyvä ollut. Miten paljon mustalaisuus on, tai mustalaiselämä on muuttunut 30 vuoden ajan? Onhan se tietysti jotenkin luisunut. Muuttunut. Muuttunut, niin. Parempaa. Parempaa on. Nimenomaan on parempaa. Mutta kato, ennen ei ollut mahdollisuutta käyttää lapsia kouluun, siis niin pitkälle. Se oli vaan asunnoista kiinni. No miten se maantiellä käytät lapsia kouluun? Ei millään. Niin, paikat vaihtuu. Paikat vaihtuu. Ja useammalla oli sillä, että jos niillä oli yksi huone, se saattoi olla 15 neliötä. Siitä saattoi olla 25 ihmistä. Se oli hyvin vaikea laittaa lapsia kouluun. Ja vesi piti hakea ja likaämpäri viiä, puuhella, jopa ei sähkövalojakaan. Se oli tosi alkeellista. Että jos se oli muille alkeellista, niin meille se oli vielä pahempaa. Pystytkö sinä ollenkaan hyväksymään semmoisia romaneita, joka on valinnut täysin suomalaisia vaatteita? Täytyy tunnustaa, että mä ajattelin, että ne on heikon itsetunnon omaavia ihmisiä. Mutta mä hyväksyn muutenkin ihmiset semmoisena kuin ne on. Että se käy heille ja se ei välttämättä käy mulle, mutta se on hyvä heille. No entäs semmoiset, joka vaihtaa? No sitä mä en oikein pysty hyväksymään ihan rehellisesti sanottuna. Että kyllä mun mielestä sen verran pitää ihmisellä selkärankaa olla, että eihän niinku kaaletti-vaatteet, tai siis niinku romanivaatteet, niin ei ne mikään pelkkä juhlapuku saa olla. Har arbetet varit ett sätt för dig att etablera dig i den egna kulturen på nytt? Jag tror det att många tycker att det är bra när från vår grupp de här människorna jobbar och kommer framåt. Så det kände jag var mycket roligt när mina vänner sa att det här, när jag fick mitt nya jobb att det var mycket bra och lyckönskade mig. Det var romvänner, mycket värdiga romvänner från Åbo.
tämmönen, mitä ei niinku pystytä pitämään kurissa just nämä huumeen käyttäjät. Ja kaikkihan nyt tietää sen varmaan niinku valtaväestön tasoltakin, että kuka käyttää noita aineita, niin ne ei niinku noudata minkäännäköisiä käyttäytymissääntöjä. Että ne on ulkopuolella niistä. Sitä varten juuri on tämä 25. päivä nyt, että perustetaan tämmöinen vanhempain neuvosto. Ja tärkein asia olisi se, että saataisiin uudestaan semmoinen asia niin ajankohtaiseksi, että kun vanhempi sanoo, niin nuori kuuntelee. Joo. Se meinaa hävi meiltä kohta. Se on hälyttävästi. Onhan nuoret ihan ennen mitä välitä enemmän. Ei. Niin kuin naisena mä tohon vastaisin hyvin mielellään tohon sun juttuun. Että se, että on hirmu tärkeää, että lapset saa kotona ennen kuin ne joutuu menemään valtaväestön sekaan esimerkiksi kouluun ja tämmöisiin. Ja on hyvin tärkeää se, että ne saa tosi vahvan sen identiteetin. Koska just jos tää tulee, että ei ole oma identiteetti kerinyt kehittyä ja sitten tulee vaikutteita monesta muusta, niin ne tulee niin pienenä jo rikkirevityksiä. Siitä tulee suurin osa näitä häiriköitä. Alltså vi har drogproblem, ett stort drogproblem med vår ungdom. Och det är alltid lättare för vår ungdom att komma in i så kallat dåligt sällskap. Och vi hamnar jobba mycket med det. Och då att aktivera våra unga då att studera eller då att ha som hobby, som min son till exempel, då som han trummar och har musiken som sitt hobby. Vad betyder de här traditionella klichéerna för dig? Hästen, religionen, musiken? Musiken är mycket viktig för mig. Religionen är den viktigaste saken. Det är den enda som vi kan ha kontakt med jämställda, det är Gud och Jesus som vi kan ha kontakt med jämställda. Det förstår vår grupp mycket bra. Kamme Paale, da Fenja, aro Jeesus Kristus. Sasto Aapipa Tunenge, aro Maria Kokhamari, Vaakuna Romano